Sellaisen auton, jota ei pöllitä heti. Ja soitin tästä uudella piilolla.
Siima suotin. Niin Siimainen tulee. Tuli tuoseen kotelumekko. Niistä oli osa vaan tilasi se Kaikki nämä tarkoittavat.
suoraan. Toi nyt aika niin se on. Siinä se on maassa kesämökki Dubai. No pitäis vaan sitten rahti aina ostaa pois. Siinä olisi vain neljä sylinteriä. Joo. Mä muistelin näitä. Se on